Hello, dearest friends. I just heard the problems there that you have not been getting anything. So hello there, here's Tuija from the north. Tervehdystä kaikille. Kuulin tässä, että tämä on ollut ongelmia, että lähetys ei ole tullut sinne. Eli nyt aloitamme uudelleen. So we are starting now a little bit from the beginning. We were here talking about this problem. Today we are supposed to talk about the animal kingdom. Olemme puhuneet ongelmista ja nyt tulisi puhua jonkun verran eläinkunnasta. We have the same thing as last week. Meillä on sama asia mikä viime viikolla. We are going to look upon the problems in bird kingdom. Mietimme, mitä ongelmia on lintukunnassa. But the problem overall, which is consisting also the plant kingdom, is because of the overpopulation. Ylikansoitus on yksi meidän suurimmista ongelmista. Humanity is becoming bigger and bigger. Ihmiskunnasta tulee vain suurempi. And that is causing space-wise problems everywhere. Ja siinä mielessä tuo ongelmat, että meiltä loppuu tilaa, on joka puolella. We have this living bomb, which is already lit. Meillä on tuo elävä pommi, joka on jo sytytetty. And I think it is something that we all has to think about. Se on jotakin, jota meidän kaikkien tulisi pohdiskella. And trying to find in our thought building some solution. Ja meidän ajatusrakenteessamme meidän tulisi löytää joitakin ratkaisuja. So last week we already looked some of the problems related to bird kingdom. Meillä oli jonkunlaisia viitteitä jo viime viikolla, jota katsoimme, mitkä liittyvät eläinkuntaan tai lintukuntaan. Bird kingdom and human kingdom are very closely related with each other. There has been diseases during the past years in bird kingdom. Lintukunnissa on ollut paljon sairauksia. The bird flu has been going around. Lintuinfluenssa on mennyt ympäri maailmaa and has caused a lot of fear ja tuonut paljon pelkoa. But also in wild bird kingdom there has come diseases that has not been recognized before. Mutta myöskin lintukuntaa on kohdannut, villiä lintukuntaa, sairauksia, joita ei ole ennen ollut. There were some, I think it was like 5-6 years ago, the sparrows were disappearing all around the world. Esimerkiksi varpuset hävisivät joka puolelta maailmaa. And scientists didn't find the reason. Ja tiedemiehet eivät löytäneet syytä, mikä oli syynä tähän. And there are other this kind of diseases which has been targeted by to particular birds or then birds in general. Ja sitten on näitä kohdistettuja ongelmia ja sairauksia, jotka on ollut kohdannut määrättyjä lintuja taikka sitten ihan lintuja yleisesti. So there is going on something, sillä lintujen maailmassa on menossa jotakin. So, and another thing what is good for us to remind ourselves
is that the bird kingdom is specifically allied to the Deva evolution. Yksi asia, mikä on hyvä muistaa, että lintukunta liittyy nimenomaan Deva-evoluutioon. It is the bridging kingdom between the purely Deva evolution and two other manifestations of life. Se on yhdistävä luomakunta puhtaasti Deva-evoluution ja kahden muun elämän kunnan välillä. Certain groups of devas who desire to pass into the human kingdom, having developed certain faculties, can do so via the bird kingdom. Tietyt devaryhmät, jotka haluavat siirtyä ihmiskuntaan, ovat kehittäneet tietyt kyvyt, että he voivat tehdä niin lintukunnan kautta. And certain devas who wish to get in communication with human beings can do so via the bird kingdom. Ja tietyt devaryhmät, jotka haluavat olla yhteydessä ihmisiin, voivat tehdä sen lintukunnan kautta. This truth is hinted at the Christian Bible and Christian religious representations by angels or devas being frequently represented as having wings. Ja tätä totuutta vihjataan kristillisessä kirjallisuudessa ja kristillisissä esityksissä enkeleiden tai devojen, että ne esitetään jatkuvasti siivekkäinä olentoina. These cases are not many, as the usual method is for the deva gradually to work themselves towards individualization through expansive feeling. Näitä tapauksia ei ole paljon, koska tavanomainen menetelmä on se, että devat työskentelevät vähitellen kohti individualisoitumista laajenevan tunteen kautta. But in the cases which do occur, these devas pass several cycles in the bird kingdom. Mutta näissä tapauksissa, joita esiintyy, nämä devat kulkevat useita syklejä lintukunnassa. Building in a response to a vibration, rakentamalla vastauksensa värähtelyyn, which will ultimately swing them into the human family, mikä lopulta heittää heidät ihmisperheeseen. In this way they become accustomed to the use of a cross form without the limitations. Tällä tavoin ne tottuvat eläinkunnan aiheuttamaan karkeaan muotoon, and impurities which the animal kingdom engenders. Karkean muotoon ilman rajoituksia ja epäpuhtauksia. So that is giving us a thought like the birds which we are having near us, that is very obvious that there are Deva evolution very near in them. Ja kaikki ne linnut, jotka ovat lähellä meitä, niin se on hyvin ilmeistä, että Deva evoluutio on hyvin lähellä tätä. Many devas pass out of the group of passive lives in the effort to become manipulating lives via the bird kingdom. Monet devat siirtyvät passiivisen elämän ryhmästä pyrkien tulemaan manipuloivuksi elämiksi lintukunnan kautta. And before becoming fairies, elves, gnomes or other sprites, ja ennen kuin heistä tulee keijuja, haltioita, tonttuja tai muita luonnonhenkiä, pass a certain number of cycles in the bird realm. He kulkevat tietyn määrän syklejä lintumaailmassa. So when we think as humans, kun ajattelemme ihmiskuntaa, me tiedämme, että me tarvitsemme yhteyttä esimerkiksi kanoihin. When we think about this connection, we know that we need, for instance, chicken.
But how do we treat these little sisters and brothers? Mutta millä lailla me kohtelemme näitä pieniä sisariamme ja veljiämme? I'm just letting you to just look these images and let us just try to think globally. Katsomme nyt näitä muutamia kuvia ja pyrimme ajattelemaan globaalisesti. What kind of conditions we offer to them? Minkälaiset olosuhteet me annamme heille? How do we treat them? Millä lailla me todella kohtelemme? If we are not even given to them light of the day, jos emme edes anna päivänvaloa. Food producing is a huge business. Ruoan tuottaminen on mielettömän suuri business. Somehow we have to solve this problem. Jollakin lailla meidän täytyy tämä asia ratkaista. There are at least some thinking that we give this, for instance, chicken at least walk. On jollakin lailla edistystä lainausmerkeissä, että annamme kanojen esimerkiksi kävellä. We produce a lot of meat in chicken and turkey industry. Me aivan suunnattomasti tuotamme lihaa kalkkunoiden ja kanojen kautta. And there are also for turkeys places where they can walk, but it's very common that there is no daylight. Mutta on hyvin yleistä, että ei ole päivänvaloa. Then there are those places who try to work the way that these birds can have outside weather and be outside, mutta on sitten toisia yrittäjiä, joissa nämä linnut voivat olla myös ulkona. And even though there are a huge amount of them, at least they can be outside. Ja vaikka niitä on todella paljon, niin ne ainakin voivat olla ulkona. So this was just a short cut for us to have the inner connection. Tämä oli tällainen lyhyt katsaus, että meillä olisi edes jonkunlainen sisäinen yhteys. This is a thing that we should put our emphasis to think about. Tämä on asia, johon meidän tulisi paneutua. We have to try to change thought forms. Meidän täytyy pyrkiä muuntamaan ihmiskunnan ajatusmuotoja. When it was that human being became so out of a relationship with the nature, milloinka ihminen kulki niin kauaksi, että siltä loppui yhteys luontoon. When it happened that we lost that kind of sympathy, empathy,
towards animals. Milloinka se tapahtui, että me kadotimme sympatian ja empatian eläinkuntaa kohtaan. When it happened that we lost sensitivity. Milloin se tapahtui, että me kadotimme herkkyyden. So in our meditation work, we now try to work the way that we try to break through these thought forms. Työssä me pyrimme kulkemaan taikka työskentelemään niin, että näiden ajatusmuotojen läpi voimme mennä ja rikkoa niitä. And in this meditation we contact the way that we try to influence on the level of governments those human tools which are creating laws. Me pyrimme työskentelemään niiden työvälineiden kautta ihmiskunnassa, jotka luovat lakeja. We need to become real human beings. Meidän täytyy tulla oikeiksi ihmisiksi, advanced human beings, so that we can bring forth better conditions to whole animal kingdom, niin että tuomme parempia olosuhteita koko eläinkunnalle. So we will now go into our meditation and the work of today. Virittäydymme nyt tämän päivän työhön. So let us place ourselves in our imagination that we are standing in the sacred circle of brothers and sisters. Aloitamme työskentelemällä, asettautumalla mielikuvassamme pyhään piiriin sisarten ja veljen kanssa. And in united purpose. Yhdistyneessä tarkoituksessa. Let us create the triangle between our mind, brain and soul. Virittäydymme kolmioon, joka muodostuu aivojemme, sielumme ja mielemme välillä. Align with your triangle work. Virittäydy myös kolmiotyösi, which is the new way of working, joka on uutta tapaa työskennellä, which is calling forth the soul qualities, joka tuo sielulaatuja. And helping thus humanity to raise the consciousness and becoming more responsive to the real plan, joka auttaa sitten tulemaan ihmiskuntaa vastuullisemmaksi ja toteuttamaan todellista suunnitelmaa.
Let us now draw the energy from the solar plexus towards the heart. Vedä nyt solarplexuksen energia kohti sydäntäsi. And imaginatively uniting the third kingdom with the fourth kingdom. Ja mielikuvassasi yhdistäen kolmannen luomakunnan neljänteen. And we hold the loving relationship with the animal kingdom. Ylläpidämme rakastavaa suhdetta eläinkuntaan. Our smaller sisters and brothers, meidän pienempiin sisarimme ja veljimme. And with the bird kingdom. Ja nyt erityisesti lintukuntaan. In our hearts, let us respond to the vibrations of the Christ. Sydämissämme vastatkaamme Kristuksen värähtelyyn. And let us gather in his name. Ja kerääntykäämme hänen nimessään. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, olen läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. In your imagination, we see the Christ as the head of the hierarchy. Mielikuvassa me näemme Kristuksen hierarkian päänä. And we link up ourselves with the brotherhood. Virittäydymme nyt veljeskuntaan, the Lords or Masters, mestareiden loshiin. And let us try to build very carefully the following triangle. Pyrkikäämme nyt virittäytymään hyvin voimakkaasti ja rakentamaan huolellisesti seuraava kolmio. We are aligning with the Master R. Rakochi,
and Master Jupiter. These two great masters are dealing with the governments, and Master Rakochi for the west and Jupiter for the east. Pirittäydymme Rakotsiin ja mestari Jupiteriin. Kumpikin työskentelevät hallitusten parissa. Rakotsi lännen ja Jupiter idän. And with Manu ja Herra Manun kanssa. Master R is temporarily working with the Manu. Mestari R työskentelee väliaikaisesti Manun alaisuudessa. This is the line of first ray, the politics. Ja tämä on ensimmäisessä teen alainen kolmio. Poliittinen kolmio. And we draw the energy from our hearts to the head ja vedämme sydämistämme energian pääkeskukseemme. We can imagine that every country has the headset in this human expression, the government. Voimme nähdä, että jokaisella maalla on oma pääkeskuksen keskus, joka ilmentyy ihmisen ilmennyksessä hallituksessa. And the ways how the laws are produced ja kuinka lakia luodaan. So very strongly we are aware of this triangle working behind the governments of earth. Olkaamme tietoisia tästä kolmiosta, joka työskentelee hallitusten suhteen näkymättömissä maailmoissa. Manu, Rakochi and Jupiter. Herra Manu, Rakochi ja Jupiter. We can center ourselves strongly via our own country. Voimme virittäytyä voimallisesti oman maamme kautta. And then you can, if we are in the West, now contact Master R and Manu, and those who are in the East, contact, make a triangle from your government, Jupiter and Manu. Ja me voimme muodostaa kolmion maamme hallituksen, Rakotsin ja Manun välillä. And then we can expand the way that in our work today, that when we have worked strongly via this triangle,
kun olemme työskennelleet voimallisesti tämän kolmion kautta, we expand that in the continent that our country is. Ja sitten virittäydymme siihen maanosaan, jossa maamme on. And then to the whole planet, trying to really invoke those new ways of working and bringing more sensitive solutions how we treat the birds. Ja pyrimme työskentelemään siten, että koko globaalilla tasolla tuomme ajatusvirran, millä lailla herkemmin työskennellä, erityisesti nyt lintukunnan kanssa. When we are invoking and doing our own part, our individual prayers and work, so let us remember. Ja nyt kun työskentelemme omilla suunnillamme ja sisäisesti kutsuen, niin muistamme tämän. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä. Vastaukseen uskoen se tulee tapahtumaan. We will have and try to create this unmovable silence. Pyrimme saavuttamaan liikkumattoman hiljaisuuden and creating this open channel to the great ones, luomaan avoimen kanavan suuriin yleviin. And working through that channel, ja työskennellen tämän kanavan kautta. We are going to have 5 minutes of silence. Kohta pidämme 5 minuutin hiljaisuuden. Let us contact to that great Deva, under whom the bird kingdom is and under whom all those birds that human being is using in food production. Virittäytykäämme nyt siihen suureen Devaan, jonka alaisuudessa on lintukunta ja erityisesti ne linnut, joita ihminen käyttää ruokateollisuudessa. We create a triangle between the group and with this great Deva muodostamme kolmion ryhmämme tämän suuren Devan and our group soul ja meidän sieluryhmämme. And let us have now this 5 minutes of silence. Ja nyt meillä on tuo 5 minuutin hiljaisuus. And we work in our individual ways. Ja työskentelemme nyt 5 minuutin ajan omalla tavallamme.
In your creative imagination, let us create a vision of a happy bird kingdom. Nyt luovassa mielikuvassasi luo mielikuvaa onnellisesta lintukunnasta. And especially those birds which we are, the human beings, are using in the food production. Ja erityisesti ne linnut, joita ihminen käyttää ruoan tuotannossa. DK says that if you need to have meat, he is recommending to use meat or white meat, bird and fish. DK sanoi, että jos täytyy käyttää lihaa, niin että käyttäisi sitten valkoista lihaa. Let us send forth the waves of wise relationships between the human kingdom and the bird kingdom. Lähettäkäämme visio viisaasta suhteesta ihmiskunnan ja lintukunnan välillä. And we can understand that every species has a plan or belongs to the plan of God. Mikä tahansa laji, me tiedämme, että sillä on paikkansa Jumalan suunnitelmassa. May the waves from the group pour forth of the worlds, calling in wisdom, right action. Virratkoon aallot meidän ryhmämme kautta, joka kutsuu viisautta ja oikeita toimia. This is a big issue when we think about the future of humanity, to solve how we are getting our food. Tämä on niin suuri ongelma tulevaisuudessa, millä lailla tuotamme ruokaamme. So let us try to do all our best what we can to bring more harmony and the real understanding. Pyrkikäämme tuomaan kaikki apumme, että me voimme saattaa todellista ymmärrystä tähän tilanteeseen.
Let us imagine the spirit of the human soul shining about all the countries. Näe ihmiskunnan sielu loistaen joka ainoan maan yläpuolella. And bringing the wisdom from hierarchy ja tuoden hierarkiasta viisautta. And let us sound this great invocation. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Let power attend the efforts of the great ones. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. So let it be and help us do our part. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. I hope this was coming without too many problems to you. Toivottavasti tämä nyt tuli jollakin lailla ilman suurimpia ongelmia. But we will continue tomorrow ja jatkamme sitten taas huomenna. Welcome to our program. Toivotamme teidät tervetulleeksi meidän lähetyksiimme. And let us try to keep our concentration also in our busy works in this idea of the how to help in this difficult problem what humanity is facing. Ja pyrkikäämme pitämään mielessämme myös tätä vaikeaa kysymystä, mikä on ihmiskunnalla tai mitä ihmiskunta nyt tällä hetkellä tulee kohtaamaan. So tomorrow we are going to have our work starting at 6 a.m. GMT ja huomenna jatkamme kello 8 Suomen aikaa. And we will have Shambhala work ja jatkamme Shambhalan työllä. And then we have also new moon. And that is going to be 6:20 p.m. GMT. Ja sitten on uuden kuun mietiskely, joka on kello 8:20 Suomen aikaa. So, see you tomorrow, hear you tomorrow. Thank you very much. And namaste from the north.
Ja namaste täältä etelästä ja tapaamisiin huomenna.